Tuukka Lehtonen, 35. Tuukka Lehtonen tosiaan tuon Tampereen kupeasta Kangasalta ja siellä peliura alkanut kanssa aikanaan joskus noin 17 vuotta sitten ja se on kuljettanut tänne sivussa, mutta ei niin kuin vakavissaan mitään muuta harrastuksia koskaan ollut. Totta kai kunnosta pitänyt huolta ja ampuispäin puntilla totta kai käy ja sen sellaista, mutta niin kuin kilpaurheiluna tämä on ollut ainut harrastus. Tampere Saintsissa ja nyt Kuopio Steelersissä. Elämä kuljetti tuonne Kajaaniin työn perässä noin 2 vuotta sitten. Ja sillä maailmankolkalla ei kauheasti palloa pelata, mutta tai itse asiassa pelataan mutta alemmilla sarjatasoilla. Ja Kuopion kanssa sitten klikkasi siinä kohtaa tiet ja vaikka vähän välimatkaa onkin, niin kuitenkin semmoinen matka, että on tehtävissä ja pystyy käymään treeneissä ja peleissä suht ongelmitta. No, houkutteli Pekka, kyllä me Pekan kanssa monia puheluita varmaan puhuttiin ennen kuin varsinaisesti treeneihin ilmestyy. Mutta tietyllä tapaa siinä on ollut Pekan houkuttelua ja sitten myös sitä, että oikeastaan välimatkallisesti oli ainut niin kuin järkevä vaihtoehto ja mukava huomata, että se on ollut myös niin kuin hyvä vaihtoehto ja mahtava joukkue. Mä oon keskushyökkäjä ja mun tärkein tehtävä on tietysti kuljettaa palloa maksimaalinen määrä kullakin yrityksellä eteenpäin puolustajien estelystä huolimatta. Sitähän se on. Mun semmonen, minkä on nyt ehkä viimeisen, no tämän Steelersissä peluu aikana omaksunut, mulla on sellainen mantra, mitä mä itselleni toistan aina, kun mä koen, että se on tarpeen, että älä ajattele, koska aina silloin, kun ajattelee tai yliajattelee, niin silloin tulee yleensä tehty enemmän virheitä kuin silloin, kun luottaa vaan siihen omaan tekemiseen ja siihen, miten asiat on harjoiteltu ja silloin, kun pystyy sulkemaan sen päässä käyvän hälyn pois ja toteuttaa vaan sitä treenattua asiaa, niin silloin kaikki menee parhaiten. Et se on ehkä mun rituaali ennen peliä tai missä tahansa tilanteessa koittaa päästä saatteeseen mielentilaan, että päässä olisi mahdollisimman tyhjää. Tykkään salatteista vähän semmoitteista tribaaleista kautta shamanistisista rumpurytmeistä ja muista, mitä mä saatan kuunnella, mutta aika pitkälti se on vaan sitä, että alkuun vähän sulkeutuu sinne omaan päähänsä ja siitä sitten lähtee kehkeytymään. Mitä vähemmän saa tai mitä enemmän saa suljettua pois kaikkia häirittäviä ajatuksia ja ylimääräisiä peliin liittymättömiä asioita, niin sitä paremmin menee. Se, mä luulen, että se liittyy, tai niin kuin se fyysisyys puhutteli varmaan niin kuin alkujaan, ja sitä, se on niin kuin se ajatus on jalostunut sitten ehkä puhuttelee jotakin semmoista alkukantasta piettiä, tehdä hankalia asioita, mitä ei ehkä sitten niin kuin nykyyhteiskunnassa tapahdu sitten niin kuin arkielämässä ja hyvä niin, ettei tapahdu, mutta tuollaiset, että kovat nopeudet ja iskut ja vauhti ja kipu on siinä läsnä, niin ne on mukavia asioita pienissä määrin. Ja no, lajitreenit, meillähän on ne 3 treenit viikossa ja niistä just sen välimatkasta johtuen, niin ei aina ehkä onnistu käydä ihan kaikissa, että se on ehkä 1 tai 2, yleensä 2, mutta ehkä sitten jos ei ole ottelua just sillä viikolla, niin sitten saattaa olla vaikka se 1 tai noin. Ja sitten se muu treenaaminen tietysti, mitä kuntosalilla ja juoksupoluilla ja radoilla tekee, niin 3-4
sitten omaa oheistreeni viikkoon tulee. Mun kovin kilpailija, se on aika helppo vastaus sinänsä, että se on toi LeAnthony Reasonor, jonka kanssa tietysti samalla pelipaikalla pelataan, mutta mä en näe sitä ehkä varsinaisesti kilpailuna, vaan se on viime kausi ja tämä kausi hyvin mun mielestä osoittanut sen, että mitenkä vaikka samalla pelipaikalla pelataan, niin pystytään tukemaan toisia, tai aina on tuoreet jalat kentällä ja kummankaan ei tarvi itseänsä niin kuin ajaa loppuun joka tilanteessa ja sitä kautta ehkä loukkaantua tai muuta, vaan että pystyy vetämään täysillä 100% ja sitten hetkeksi huilaamaan toinen paikkaa ja sitten taas läpsystä vaihtoja. On taas tuoreet tilat kentällä ja toinen ottaa penkillä mehua sitten hetken aikaa. Se mun mielestä tukee enemmän kuin on varsinaisesti kilpailua, että se on ehkä Steelersinkin isoja valtteja, mitä ei monella muulla joukkueella ehkä ole, että on samanlaisia pelaajia laittaa kentälle sitä tahtia, mitä me voidaan kierrättää. No kyllä mun mielestä ehdottomasti pitää olla, tai voisi sen saada varmasti toimimaan sen liigan tai sarjan tai noin ilmankin, mutta kyllä se taso väistämättäkin laskee ja sitten toisaalta ne on myös sellaisia hahmoja, jotka just tuovat sitä omaa osaamista ja omaa niin pelillistä tietämystä, lajillista tietämystä, tietämystä treenaamisesta, miten se tehdään jossakin ja jossakin muualla ja kaikki tämmöinen oma fysiikkatreenaaminen ja muu, niin kyllähän se on niin kuin koko jenkkifutis skenelle mun mielestä etu, että on ulkomaalaisia ja se tekee lajistakin paljon mielenkiintoisempaa uskoisen seurata, koska se taso on luonnostaan korkeammalla, kun siellä on sitten niitä ulkomaalta tuotuja lahjakkaita pelaajia, niin joita ei, nehän hankitaan yleensä tarpeeseen, että jos se ei ole ns. Oman kylän poista täyttää jotakin paikkaa tietyllä tasolla ja noin poispäin, sitten niitä hankitaan. Että sinänsä niin saattaisi jäädä jotain joukkueita muodostumatta kokonaan, jos ulkomaalaisia ei tultaisi. Ehkä. Mutta että se on asia, jolle ei ole hirveästi antanut vielä ajatuksissa tilaa. Ehkä lähiaikoina lähestyy jonkunlaista käännepistettä tämän lajin suhteen ja onko siinä sitten jossakin kohtaa sitä, että alkaisi aloittelevana valmentajana sitten harjoitella sitä puolta tai jotakin muuta, mutta se on aina mahdollisuus. Mulla on siihen vähän tylsä vastaus ehkä, tai vastaus, jonka varmaan on monen suusta ehkä kuullut tai näin poispäin, mutta voittaa mestaruus, nauttia matkasta, pelata hyviä otteluita, saada onnistumisia itselle, kaikille muille. Ja kuitenkin tärkeimpänä se, että lopussa nostetaan sitä maljaa, saadaan mitalit kauan. Aika lailla kaikki, mutta se menee vähän päiväkohtaisesti. Joskus se voi olla aika klassinen musiikki ja sitten rap, metalli. Se on hankala aina sanoa, että mikä siellä yleensä soi, että siellä soi paljon erilaista, riippuen vähän päivästä. Sellainen bändi kuin Limp Bizkit on tulossa itse asiassa Kuopion Rockiin. Mun mielestä ensi kuun joku päivä, niin sitä ajattelin mennä katsomaan. Eli se. No, mä oon tietysti tamperelainen, jotenka mä tykkään Siivistä ja se on ollut sinänsä aika helppo sopeutua tänne, koska tänäänkin itse asiassa kävin Fritterissä syömässä siipiä. Mutta kyllähän Siivet on tietysti niin kuin tamperelaisen sydänjuttu ja toinen on sitten musta makkara, mutta sitä ehkä harvemmin tulee syödä. No, olen. Tässä tämän kahden tai toista kauttahan tässä nyt Steelersissä ollaan ja näiden aikana ennen kaikkea on huomannut, että elämässä se aika on rajallisin resurssi ehkä mitä on ja sitä aikaa mä oon mielestäni uhrannut
hyvänkin tovin, että on 3- ja 2-vuotiaat lapset kotona ja työ, joka vie myös paljon aikaa ja sitten on harrastus, jossa on paljon matkustamista ja noin poispäin, niin kyllä sitä aikaa on ainakin uhrattu, jos ei muuta. Ja näin. Että jos ajattelee, että treenireissuun menee se 6 tuntia ja pelipäivä on ehkä päivä tai ehkä 1,5 ja noin poispäin. Että se on sitten tietysti aina jostakin näistä kolmesta muusta osa-alueesta tai 2 muusta osa-alueesta sitten tietysti pois. Ehkä semmoinen uhraus, jonka elämässään huomaa aina, että kaikki on aina jostain pois. Meidän huollon jälkeen tietysti niin X-Menin Wolverine. Tietysti.